Okei. Tänään tarvitaan tällaisia astioita tähän kokkaamiseen. Pieni kattila, kulho ja desilitran mittamuki, ruokalusikka, teelusikka ja puuhaarukka, millä sekoitetaan. Okei. Ja nyt me tehdään ainekset. Tarvitaan. Ja nyt kerrotaan aineet. Ja samalla kun otetaan aineita, me voidaan kertoa, mitä me tehdään. Eli me tehdään kauralastuja, semmosia ohuita kaurapipareita. Ja siihen tarvii fariinisokeri, voita, vehnäjauhoja, sokeria ja tietenkin kaurahiutaleita. Tässä on nää, paitsi että leivinjauhe. Unohtui. Meinas unohtua. Elikkä. Leivinjauhe vielä. Tehdään noin 15 kappaletta keksejä. Sitä näkee helposti. 50. Sitten voi painaa. Sitten siitä voi tehdä vähän pienempiä paloja. Joo. Aloitat siitä. 3 desiä. Eikä kun aina kun se oli puolikas. Niin 1,5. Eli 1,5. 1,5. Yksi. Ja puoli. Joo. Sitten siihen tulee tavallista sokeria, Paljon. puoli desiä, Tavallista sokeria. Puoli desiä. Siinä on noin puoli. Noin. Ja sitten tulee fariinisokeria, paljon. puolikkaasta puoli, eli 1/4 desilitraa. 1/4. Eli siellä on se ensimmäinen viiva on se puolikas, niin siitä puolet. Tää on vähän hankala. Siihen puoleen väliin. Se on tuollaista. Tai tuollaista on tahmeita sokeria. Huomaan. Katsotaan tämä fariinisokeri on sellaista, mitä käytetään simassa esimerkiksi. Toi rasva. No nyt varmaankin. Siellä on puolet puolesta. Tai 1/8 puolesta. Ja sitten vehnäjauhoa tulee sitten ihan
pikkusen, eli puoli ruokalusikallista. Vielä vähemmän. Siinä on Ehkä noin. ton verran suunnilleen. Joo. Niitä voi siinä vähän sekoitella. Sitten siinä tulee leivinjauhe. Puoli teelusikkaa. Jos Haluaa enemmän kuin 15, niin pistää kaikkia. pistää tuplamäärä. Niin. Ja jos tähän haluaa vaniljasokeria, niin voi laittaa. Mutta se ei ole pakollista. Mut laitetaanko ne tähän? Pistetään vähän. Siitäkin tulee sellainen puolta lusikkaa. Sitten tulee vähän enemmän makua. Mitä mä kohta voin. Joo. Sitten tulee tää rasva. Ota sen vähän sitten kuumaa. Pikkusen jäähtyy. Niin sitten sekoitat sen sinne. Voiko kaataa? Joo. Ja voit kaadetaan tonne. Ja sillä voit sekoittaa. Ja sitten annetaan sen taikinan olla semmonen 10 minuuttia. 10 minuuttia se saa tässä niinku imeyttää tohon hiutaleet imee tätä rasvaa vähän tosta ja noita aineksia, niin se 10 minuuttia riittää. Ja näistä tulee todellakin sellaisia hyvin leviäviä, eli ne levii siihen pellille todella paljon, että sitten kun nostaa lusikalla niitä kokkareita, niin ne pitää olla niinku, ne ei voi olla vierekkäin siinä pellillä, muuten ne menee kaikki yhteen. Ja sitten tulee tosi iso. Joo, näistä tulee sellaisia lastuja. Noin. Ja nyt kun 10 minuuttia antaa sen nyt tässä vähän niin kuin tekeytyä, niin sillä aikaa me valmistellaan uunipelti. Eli uunipelti ja leivin paperi. Leivin arkki. Ja jos tykkäätte meidän videoista, niin voi tykätä ja seurata. Ja pistää kommenttikenttään, mitä haluaa seuraavaksi meillä tehdään.
uuni päälle. Laitetaan taas tää tasalämpö ja 200 astetta. Olisiko tossa? Aika lailla. Okei. Nyt tää on ollut tää seos 10 minuuttia seisomassa, että se vähän vetäytyy se rasva sinne. Ja nyt me ruvetaan lusikalla laittaa niitä kokkareita. Eli tästä pitäisi tulla 15 kauralastua. Ja jos tekee kaksinkertaisen annoksen, niin sitten se on tietenkin 30 kauralastua. Että nyt tehdään tää pienempi annos. Ja lusikalla nostetaan tästä pieniä kokkareita. Ja nämä leviää tosi paljon. Niin ei kannata laittaa ihan viereen niitä. Koittaa pitää nämä kokkareet silleen, niin kuin, että ne on kasassa. Jos ei yksi pelti riitä, niin sitten tehdään toinen pelti.